Tervetuloa uudelle videolle. Tällä kertaa homman nimi on Espoo 200 kilometriä brevetti. Jos haluat tietää enemmän randonneur-pyöräilystä ja mikä se brevetti on, tsekkaa tosta lisätietoa. Mä laitan tuohon videon kuvaukseen ja sitten linkin. Voit käydä tutustumassa lisää. Mikäs meno? Jää reissun välistä. Ai. En lähde riskeillä. Täällä on vähän tämmöstä kaiken näköistä valkoista ilmaantunut. Ei se täällä, mutta sitten kun ollaan reitin päällä. Sitten kun se on tuolla takavaihteessa ja pakassa. Meikäläinen vähän vielä arpoa tästä mitä tehdään. No niin, kortti haettu. Haluatko kertoa mitä tähän pitää täyttää? Siinä on osallistujan numero, sitten nimet, osoitteet. Tänne kerätään leimat. Merkitään saapumisaika pisteelle ja toiselle puolelle sitten maaliin tullessa nimmari ja haluaako suorituksesta mitali vai ei. Ja se on siinä sitten. Sitten vain palautetaan kortti. Ja nimi ison kirjaan sitten tonne Ranskaan. Niin. Kun tää keli ehkä vaatii vähän jonkunnäköistä mitallia. Kyllä. Katsotaan. Kiitoksia. Hei, Noniin. oli kiva nähdä. Kyllä. Seuraavaa kertaa. Koitetaan ensin. Kokeilla. Moro! Mä oon jonkun verran ton Jarnan kanssa IG:n puolella jutellut tästä ja hän oli kanssa, että kyllä hän lähtee yrittämään kelistä huolimatta. Jarnalla oli 2 kaveria, Okko ja Eino, ja mä lähdin tämän kolmikon mukaan sitten tätä alkumatkaa ajamaan. Ei siis mitenkään sovittu, että ajettaisiin koko matka yhdessä tai mitään, mutta lähdin heidän kanssaan nyt siinä aluksi ajamaan. Ei ole päästy edes vielä Velskolan tielle ja takavaihtaja naksuttaa ikävästi. Eli homman nimi on se, että lähtö tapahtui tuosta Bembölän kahvituvalta. Lähdetään ottaa kontrollileimat 2 paikasta. Ensimmäinen on tuolla Keppana kellarilla ja toinen on sitten tuolla Karkkilan ABC:llä. Ja sitten viimeinen kontrollileima otetaan takaisin tuolta Bembölän huoltoasemalta sieltä ST1. 200 kilometriä talvisessa säässä. Tämmönen meno. No niin, nyt se pyörii taas. Takavaihtaja ja vaihtaja rissa ihan täysin jäässä, ketjut pomppii. Pyörä muutenkin aika jäässä. Mutta katsotaan. Kyllä me tästä selvitään. Ota lampi. Lunta tulee ihan niin kuin olisi talvi. Huhtikuun 20. päivä. Ai. Kovaa duunia, Okko, Fixillä. 1 vaihde ilman vapaa-ratasta.
tämmönen päivä. Huhhuh. Kesäkauden avaus vai mitä se oli? Nyt on niinku ketjut niin. Tää on paha tää keli, kun vettä, jäätä, vettä. Niin se riste jää tässä se reitti nyt. Eiks? Joo. Joo. Tuttui paikkoja. Tätähän on tullut ajettua molempiin suuntiin. Joskus. Tätä tietä. Tosi vahva suositus, jos tämmösiä pitkän matkan, tai ei edes niin pitkän matkan pyöräilyjuttuja meinaa tehdä talvella, niin nämä juomatermarit ja tällaiset vielä, mitkä saa yhdellä kädellä auki. Todella jees. Et aika paljon tää vaihtelee näköjään tässä alueellisesti tää sää tänään. Toi on haastavaa kyllä, kun hyppii noi vaihteet, mutta jos on nopeus tutka, anna mennä. Vihdin kirkon kylässä ollaan. Tuoksuu semmonen homekämppä. On tuttu. Kevään tuoksu. Täällä ei ole läheskään niin paljon lunta. Nyt tietysti sataa enemmän, mutta maassa ei ole niin paljon lunta kuin tuossa reitillä oli. Ajo-olosuhteet nyt on ihan jees, mutta ne vaihtelee aika paljon tässä. Pori, Ulvila naapuris. Täällä ei ole kevyen liikenteen väylää vielä harjattu. Kyllä tässä nyt huomaa, että ei toi talven treenaaminen ole hukkaan mennyt. Pyörä kulkee aika mukavasti. Toki tässä on aika hidasta vauhtia menty tänään. Ei siinä, mutta jes. Tää on itse asiassa mun lempparikohti. Tää on niinku vitsi mitä Suomi maalaisidylliä täällä on. Hienoa suomalaista maalaismaisemaa parhaimmillaan. Kiitos Vihti. Jatketaan eteenpäin. Täällä on vedenpinta hyvin lähellä tietä. Aika niinku samois mennään. Molemmin puolin. On tää nyt siistiä. On tää ihan mielettömän siistiä. En tästä mihinkään pääse. Täällä kuusen alla. Mä lähden kävelee, että jalat lämpiää, sitten saat mut kiinni. Tommoset kiviset vanhat maatilarakennukset, niin niissä on jotain semmoista, mitkä niinku rauhoittaa kyllä. Vaikea sanoa mikä niissä on, että jotenkin todella hienoa. Kova töyhtöhyyppä nähty. Ehkä niinku maailman erikoisempia ääntelyitä, tai nyt ehkä maailman, mutta Suomen mittakaavassa mun mielestä niin erikoislintu.
Nyt tulee urakalla. Tulee tämmöstä. Viimeksi kun mä ajoin 4 vuotta sitten tästä kohtaa, niin mä meinasin ajaa Andy McCoyn yli. True story. Katsotaan mitä nyt käy. Täällä Karkkilassa onkin lumitilanne sit vähän toinen. Lunta on tullut ihan kunnolla. Ei oikein rengas pyöri. Pitää poistaa vähän jään poisto. Lähtisikö siitä tommoinen? Oi, nyt lähti hyvä paakku. Musta tuntuu, että tällä kelillä niin lokareista on vaan enemmän haittaa. Noniin, biotauko pidetty. Matka jatkuu. Nyt on taas ihan täys talvi. Täys talvi. Makeen näköistä kyllä. Ja hieno tie. Jos mä en ihan väärin muista, niin mä oon piirtänyt jostain täältä päin tai kulkemaan ton reitin kesän pidemmälle seikkailulle, mutta kuitenkin Liesjärven kautta olisi tarkoitus ajaa. Joo, oli pakko ottaa pieni irtiotto. Lähtee ajaa ihan omaa ajoa. Oli semmoista puhetta, että jengi haluaa tossa pysähellä enemmänkin tänään, niin mä luulen, että mulle ainoa toimiva taktiikka on tänään se, että pysähtelee mahdollisimman nopeasti vaan ja jatkaa matkaa. Jos on semmonen mukava kesäpäivä, niin vois vähän fiilistellä ja pysähellä, mutta ihan jatkuvaa tää. On koko ajan toi vaihtaja rissat jäässä. Wow. Nyt jos olisi bikepacking reissu kyseessä, niin siihen mä olisin jäänyt. Pitää vähän taukoa. Nyt ei jäädä. Nyt jäädytään. 1/3 tosiaan takana. Katsotaan tarkat datat täältä. 76 kilsaa ajettu. 124 jäljellä. Kyllä se puoliväli alkaa pikkuhiljaa häämöttää ja ensimmäinen kontrollipiste on sitten 20 kilsan päästä, eli varmaan semmonen tunti. Hyvä fiilis jotenkin. Olla ihan rauhassa ja ajalla yksin. Kärkölä. Tää on kyllä nyt joku feikki Kärkölä. Tää ei oo oikea Kärkölä. Saavutaan ekalle kontrollipisteelle. 92 kilometriä. Keppana kellari. Katsotaan, onko täällä paljon muita. Tältä näyttää pyörä tällä hetkellä. Niin just. Mulla rupes 2 kilsan kohdalla hyppimään. Keppana kellari, Liesjärvi. Siitä leima. Kello on 15:40. Hyppii.
Moro. Moi. Keppanakellarissa nopea stoppi otettu. Juustokakku ja kokis oli lounasvalinta meikällä. Ainakin ihan loppuun asti yritetään tänään. Se on ainakin fakta, että loppuun asti on tänään yritetty. Niin kuin kuuluu, niin tää hyppii vaihteelta aika pahan. Ei tästä niinku, ei tuu yhtään mitään. Ei tällä pyörällä pysty ajaa. Ei. Nyt on niinku, nyt ei niinku mikään vaihde pysy silmässä ja okei. Ykkösvaihde olisi semmonen, millä pystyisi ajaa. Mietin vielä, että sulatanko pyörää tossa, mutta tässä on kuitenkin vielä puolet jäljellä matkaa. Ja keli ei tule tästä muuttumaan paremmaksi. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Joo, mä otin U-käännöksen tossa, mä lähdin yrittää, mutta ei tästä hyppii vaan. Mies vois ajaa, mutta Pekka, joo. Kiitos paljon. Pekka, morjesta. Moi. U-käännös piti ottaa takas tänne Keppana-kellariin. Tulin sulattaa fillariin tohon. Katsotaan, jos vielä pystyis jatkaa matkan tekoa. Toivotaan. Mitä ihmettä? Ei keskeytettykään. Nyt on pyörä sulatettu. Kiitos Keppana-kellari. Huikea mesta. Kannattaa käydä pysähtymässä. Muuten olisi joutunut keskeyttää, jos ei olisi saanut sulattaa pyörää siellä, koska ei tullut. No, kyllä te tiedätte. Eikä fiilistele aina vanhoja puita näillä fillarireissuilla. Vanha puu rupeaa olemaan itekin kohta kääpä. Ja siellä on pyöräilijöitä näkyvissä. Mores! Kyllä tarkkana saa olla heti kun rupesi jotain kamoja setvimään tässä, niin menin ton Räyskälän risteyksen ohi. Mä en jotenkin yhtään nähnyt sitä. Rupes kaivaa nenäliinaa taskusta. Mut joo, mennään tänne. Ei viitti tehdä hirveästi lisälenkkiä tänään. Sen verran ajetaan kuitenkin. Mut matka on taitettu nyt pysähdyksineen, siis 7,5 tuntia ajettu 117 kilsaa. Eli ei ihan se nopein päivä. Kattokaa, aurinko paistaa. Ai. Sellaista tapahtuu taas siellä. Tolleen kun vähän polkaisee taaksepäin, niin jos on hyvät säkä, niin sieltä tippuu aina jäätä pois. Räyskälän lentokenttä tuolla. Loppi MTB-reitistö.
tuolla. Kansi käy kattoo vähän jo vanhempi video. Olisiko Loppi Neulaspolkujen paratiisi nimellä. Tuli tehty joskus maastopyörävideo täältä. Käy tsekkaa heti tän jälkeen. Moro, mikäs meno? Aha, sä jatkoit sit matkaa. No mä ajattelin sit jatkaa. Mä sain... Onko jotain ongelmia? Ei, kun otin jäätä pois. Okei. Okay. Hyväksi havaittu keino se, että kun rupeaa toi vaihtajan rissa hyppimään, niin polkee taaksepäin tai pyörittää ketjua taaksepäin, niin sieltä on yleensä sitten tähän mennessä tippunut ylimääräiset jäät hyvin pois. Tässä hyvä vinkki, jos ajat joskus tässä samassa säässä 200 kilometriä polkupyörällä. Saa käyttää. – 154 kilsan kontrollipiste häämöttää edessä. Nyt on niinku todella paljon lunta tässä pyörätiellä. Tää on kaikista lumisin kohta tänään. Toivotaan, että loppumatka sit helpottaa. Tauko pidetty Karkkila ABC Masuunilla. Pari soijaburgeria syöty. Katoin, että kello on 8. Kasilta taisin syödä aamupalan. Ja toi oli niinku päivän ensimmäinen ateria. Tuli ihan tarpeeseen. Juustokakun mä söin tosiaan siellä Keppana kellarissa. Muuta lämmintä ruokaa ei oo tänään syöty. Pari voileipää mulla on tossa oli mukana. Voileivät on kyllä ihan huippu eväs. Välähtääkö nopeuskamera? Ei. Vielä on varaa puristaa vähän lujempaa. ...172 ajettu. Eli varmaan 170 ajettu. Suurin piirtein oikeesti. Reilu 30 kilsaa jäljellä. Kello on 9:15. Ja tarkoittaa sitä, että valot alkaa sammumaan teiltä, koska aika pimeätä alkaa olla pikkuhiljaa. Ei ole ihan helppo ja lyhyt päivä ollut tänään, mutta huikea kokemus. Ja vaikka on ollut vastoinkäymisiä, niin missään vaiheessa ei ole ollut semmoista kuitenkaan, että loppuispa johtaa niinku silleen, että mä katsoin ekan kerran kello oli ajettu 4 tuntia. Tokan kerran katsoin, oli alettu 8 tuntia. Että siinä mielessä aika on mennyt siis tosi nopeasti. Mutta nyt tässä viimeisillä 10 kilsoilla niin sitä kelloa tuijotellaan sit vähän tiuhempaan, mikä on varmaan ihan luonnollista. Tällä hetkellä näyttää sitä, että noin varttia vaille 11 olisi perillä. Pääkipu on ihan mieletön, ettei niinku kuulostaisi liian helpolta. Nyt on siis ihan sietämättömän kova pääkipu.
Noniin. Espoon rajapyykki ylitetty. 2,5 kilsaa vielä tätä Vihdintietä ja sitten päästään Velskolan tielle, missä liikenne on toivottavasti sit jo paljon rauhallisempaa tai sitä ei ole ollenkaan. Ei niinku mitenkään mene yksikään suklaapatukka enää alas. Onneksi on vielä energiageeliä jäljellä. Tää maistuu. Viimeinen mäki. Viimeinen kilometri. GoProsta loppuu akku 900 metriä ennen maalia. Maali. Viimeinen kontrolli. Ei jaksanut vaihtaa GoProon enää akkua. Kiitokset hei vielä. Ei mitään. Kiitos itsellesi. Oli tosi mukava seurata. Kuin myös. Noniin, maalis ollaan. Brevettikortti palautettu. Hengissä selvittiin. Jatketaan tosta keittiön pöydällä lisää vähän tunnelmista. Yes. Aikamoinen päivä. Kyllä tosi ihan lopussa tuli semmosia ajatuksia, että loppuisi jo. Mut jos se on vaan muutama pieni prosentti, pieni hetki siitä päivästä ja tosi niinku, kyllähän välillä pitää olla vaikeeta, että on niinku siistiä, eiks niin? Se on niinku, pyöräily on välillä niinku elämää pienoissa koossa. Pitää mennä vaikeista paikoista, että saa myös niitä hyviä ja ihania kokemuksia. Kiitos kun olit tällä videolla. Seuraavaksi nähdään sitten tuolla Nordic Gravel Series Espoo Primavera tapahtumassa. Siitä video seuraavaksi. Kiitos kun olit mukana. Moi!